Terveiset Kalajoelta. Olen Tuula Puoskari. Työskentelen Jokilaaksojen koulutuskuntayhtymässä Kalajoen ammattiopistossa. Vastaan meidän oppilaitoksessa aikuiskoulutuksen ja hankkeiden kehittämisestä. Haastattelu on ollut hyvin semmoista keskustelunomaista ja nimenomaan sellaista vapaan keskustelun kautta syntyviä ideoita koottiin näiden haastattelujen aikana. Haastattelun tukena toki meillä oli kaavake, jota täytettiin koko ajan. Ja näiden kaavakkeiden yhteenvedon kautta olemme koonneet ne yhteen ja tämän kautta meille on sitten tehty toimintasuunnitelma siitä, kuinka tulemme toteuttamaan näitä yrityksiltä ja organisaatiolta tulleita kehittämistoiveita ja heidän tarpeitaan. Laadullisen ennakointityön kautta olemme oivaltaneet sen, että aktiivinen yhteistyö nimenomaan yrityksiin ja eri organisaatioihin on hyvin tärkeää. Ei pelkästään riitä se, että olemme yhteydessä silloin, kun teemme yhteistyössä työssä oppimista, vaan meidän tulee olla muutoinkin yhteydessä. Yhteydenpito tulee olla hyvin moninaista. Tämän lisäksi, laadullisen ennakointityön lisäksi, me teemme hyvin paljon yhteistyötä kaupungin elinkeinotoimen, seutukunnan ja niiden tahojen kanssa, jotka vaikuttavat meidän hankerahoitukseen. Olemme tehneet näitä haastatteluja puualalle, metallialalle, rakennusalalle, sisustusalalle, tekstiili- ja vaatetusalalle ja matkailualalle. Näiden kyselyjen myötä ja niistä tulleiden vastausten myötä olemme kehittäneet meidän koulutustarjontaamme. Erityisesti suuri vaikutus on ollut lyhytkurssitarjontaan. Lisäksi olemme päivittäneet meidän pitkäkestoisen koulutuksen tarjontaa aikuiskoulutuksen puolella. Ja koko tässä suunnitteluprosessissa on kaikki meidän opettajat, jotka opettavat näillä aloilla aikuiskoulutuksen puolella, olleet mukana tekemässä tätä päivittämistyötä. Lisäksi tietysti nämä haastattelut ovat viestittäneet meille sitä, että minkälaisia kehittämishankkeita tulemme toteuttamaan yhteistyössä työelämän kanssa. Laadullisen ennakointityön myötä meidän oma neuvottelukunta, joka on koostunut yritysten edustajista, on myös saanut uusia jäseniä ja olemme saaneet sitä sisältöä kehitettyä myös tämän neuvottelukunnan osan työskentelyn osalta hyvin paljon. Yrityselämässä meidät otettiin erittäin hyvin vastaan ja se oli hyvin luontevaa yhteistyön rakentamista. Erityisesti se, että meillä nousi esiin tämmöiset keihään kärjet, joita me yhdessä lähdemme viemään eteenpäin. Ja ihan systemaattisesti olemme miettineet sitä, että miten, millä tavalla, missä järjestyksessä. On todella ilo tehdä yhteistyötä yritysten kanssa. Olen Kauko Kurvinen ja kerron lyhyesti työelämäjaksostani. Tällä hetkellä työskentelen Jokilaaksojen koulutuskuntayhtymässä JEDUssa, Nivalan ammattiopistossa, NAOssa, sähköosastolla, sähkö- ja automaatiotekniikan linjalla, opettajana ja opona. Kävin noin 10 yrityksessä haastattelemassa työelämäyhteyksistä ja koulun välisistä kanssakäymisestä. Ja poikkeuksetta yritykset suhtautu myönteisesti tähän asiaan. Ja nähdäkseni molemmin puolin saatiin hyödyllisiä
asioita käsiteltyä. Jatkossa voin hyödyntää työelämästä saatuja vinkkejä opetuksessa sekä ottamalla oikeita työelämän ja yrityksen tarvitsemia asioita esille. Ja yritykset kokevat myös saavansa semmoisia opiskelijoita ja työntekijöitä, mitä he käytännössä ja todellisuudessa tarvitsevat. Elikkä työelämän jaksoni onnistui paremmin kuin alussa oletin. Eri yritysten työpaikkaohjaajat olivat kiinnostuneita kuulijoita ja hyvää vuorovaikutuskeskustelua syntyi koulutuksen yhteydessä. Myös koin, että opiskelijoiden arviointi yhtenäistyi ja löydettiin yhteinen linja. Sain myös arvokasta työelämälähtöistä tietoa ja vinkkejä sähkötekniikan opetusta ajatellen. Suosittelen.